Mitä mä oon niin oikeastaan pidemmän aikaa jo miettinyt, että silloin kun ihmiset puhuu digitalisaatiosta koulutuksessa, että mistä me oikeastaan niin puhutaan? Mikä se on se tavallaan se peruskysymys siinä? Puhutaanko me siitä, että oppimateriaalit, kirjat poistuu ja kaikilla on sitten jotkut tabletit tai läppärit, joista luetaan oppikirjat? Tarkoittaako se sitä, että opiskelua voi suorittaa kotoa, ei tarvitse välttämättä tulla sinne kouluun, että sä voit niin kuin digitaalisesti seurata tai YouTubesta katsoa sitä jotakin oppitunteja ja tehdä harjoituksia, sä voit itsenäisesti niin kuin edistyä. Kun me ei oikeastaan tiedetä, että mitä tämä digitalisaatio niin kuin tarkoittaa, niin siihen tähän on vaikea niin kuin ottaa kantaa. On vaikea sanoa, että joo, digitalisaatio on niin kuin hyvä juttu tai ei, että se meidän pitäisi niin kuin sille teille koulutuksessa mennä. Mutta tässä on niin kuin yksi asia, minkä mä haluaisin tavallaan niin kuin ehkä kysymyksenä nostaa esiin. Ja tämä tulee niin kuin tästä ihan tuoreemmasta aivotutkimuksesta, siis ihan muiden tutkijoiden ja psykologien tutkimuksista kuin opettajien ja pedagogien tutkimuksista. On nimittäin käymässä niin, että nämä tutkimukset alkaa osoittaa, että ensinnäkin lähtien siitä, että meidän aivot on tämmöinen plastinen lihas, joka niin kuin sopeutuu ja pystyy mukautumaan niin kuin tilanteiden ja olosuhteiden mukaan sen omistajansa niin kuin elämään. Ja nyt meillä on käynyt niin, että meillä on tällä hetkellä joidenkin arvioiden mukaan noin puolet meidän nuorista, peruskoulu, yläasteen ja lukion ikäisistä nuorista on tällaisia internetin ja internet-teknologioiden mukaan lukien sosiaalinen media ja muut tällaisia suurkuluttajia, suurkäyttäjiä, eli jotka käyttää niin kuin ruudun ääressä aikaa 3-4 tuntia tai enemmän päivässä. Ja silloin näitä on tutkittu nyt paljon, että miten tällaisten niin kuin internet-teknologioiden tai ruutuajan suurkäyttäjien aivot sitten muuttuu. Ja tämä on minusta mielenkiintoinen kysymys, että tapahtuuko aivoissa niin kuin jotakin fysiologisia, rakenteellisia muutoksia ihan sen takia, että ihmiset lukee enemmän tekstiä. Me ei lueta kirjoja enää, tai nuoret ei lue kirjoja, vaan ne lukee tämmöistä internet-tekstiä, jossa on paljon hyperlinkkejä ja kaikkea muuta. Ja nyt nämä ensimmäiset löydökset tutkimuksissa niin kuin viittaa siihen suuntaan, että itse asiassa tämmöinen internetin ja erityisesti näiden hypertekstien, internettekstien ja vastaavien käyttö niin kuin muuttaa aivoja niin, että aivot tavallaan niin kuin sopeutuu tämän tyyppisen informaation käsittely ja prosessointi. Tyypillisesti on sellaista, että sä katsot niin kuin 10 sekuntia jotakin asiaa, sitten klikkaat jotakin muuta ja meet jonnekin muualle. Että aivot niin kuin tavallaan sopeutuu tähän tämmöiseen niin kuin nopeaan muutokseen. Ja sen takia saattaa käydä niin, että meillä itse asiassa tämmöinen perinteinen lukeminen tulee vaikeaksi, että meillä on enemmän nuoria, jotka ei tavallaan voi jopa sanoa, että ne ei pysty lukemaan. Että annat hänelle kirjan, niin tämä ihminen lukee 5-10 minuuttia ja sitten kokee, että tämä on niin kuin tylsää, että pitää tapahtua jotakin muuta. Ja mun tämmöinen tavallaan veikkaus tai tämmöinen tuntuma on se, että nyt kun puhutaan näistä Suomen PISA-tuloksista, että ne on niin kuin laskenut erityisesti lukutaidossa ja matematiikassa vuodesta 2009 alkaen, niin saattaapa olla niin, että tässä on jonkun verran tai voi olla aika paljonkin sitä, että näiden ruutuajan suurkuluttajien tai internetin suurkäyttäjien aivot on tavallaan niin kuin jo muuttumassa siihen suuntaan, että ne ei enää pystykään prosessoimaan sellaista informaatiota, joka liittyy matematiikan oppimiseen tai lukemiseen yleensä. Ja tämä on semmoinen kysymys, että jos nämä tutkimukset niin kuin pystyy osoittamaan tämän, että jos todellakin nuorten aivot tai vanhempien ja kuka tahansa sitten tällaista toimintaa harrastaa, niin, tai käyttää paljon aikaa niin kuin internetissä ja sosiaalisessa mediassa ja muualla, että jos tosiaan niin kuin aivot muuttuu toisenlaisiksi, aivojen rakenne muuttuu, meidän aivot niin kuin sopeutuu siihen uudenlaiseen informaation käsittelyyn, niin se mun kysymys on se, että onko silloin järkevää niin kuin koulussa tehdä vielä niin kuin lisää tällaista? Jos me tiedetään, että sillä on vaikutusta muun muassa siihen, että tämmöinen syvä oppiminen, kriittinen ajattelu, asioiden niin kuin todella syvällinen ymmärtäminen vaikeutuu tai tulee jopa mahdottomaksi. Eikö silloin olisi parempi se, että koulu koettaisi niin kuin tavallaan auttaa näitä kaikkia nuoria niin kuin siinä ajattelun ja informaation prosessoinnin oppimisessa ja käsittelyssä, joka aikaisemmin on ollut ehkä helpompaa ja luontevampaa silloin, kun vielä luettiin kirjoja ja istuttiin ja keskusteltiin ja oli aika niin kuin tavallaan keskittyä, paneutua johonkin asioihin. Ja tämä on se, tavallaan tämän digitalisaation mukanaan tuleva, minusta niin kuin ihan keskeinen kysymys on se, että mitä siellä koulussa oikeastaan sitten pitäisi tehdä. Se nyt riippuu sitten tietysti siitä, että miten tämä ihan oikeasti tämä teknologia ihmisiin vaikuttaa. Niin kuin sanottu, niin mun huoleni ja pelko on tavallaan se, että nämä tämmöiset ei-toivotut aivojen
aivoissa tapahtuvat muutokset on kuitenkin sen laatuisia, että ne jossakin vaiheessa pistää, pakottaa meidät niin kuin ajattelemaan, että ei kiitos, että mieluummin koulussa jotain muuta. Jos kysytään multa itseltäni, että mitä mä haluan niin kuin omille lapsille koulussa digitaalisia teknologian käytön suhteen, niin mulla on ihan selvä vastaus siihen, että mä sanoisin, että mieluummin mun pojille opettakaa niin kuin keskustelua, ajattelua, empatiaa, toisten kanssa niin kuin yhdessä tekemistä, kirjojen lukemista, niistä keskustelua ja niin poispäin, koska nämä pojat tekee jo ihan liikaakin näitä asioita kotona omilla iPadilla ja tietokoneilla ja muilla. Ja mä en tiedä, mitä muut vanhemmat tästä niin kuin ajattelee, mutta tämä mun kanta on ihan selkeä, että jos jotain, koulu jotain hyvää haluaa mun omille pojille, niin auttakaa niitä niin kuin ajattelemaan.